katossa roikkuu tuo iso keltainen kangas, niin se ei ole siinä koristeena, vaan sitä pitkin se on semmoinen iso pussi, jota pitkin voidaan puhaltaa ilmaa tuonne tunneliin räjäytysten aikaan. Oikealla näkyvät nämä kuorma-auton lavat, niin ne ovat niin sanottuja saostusaltaita. Tänne tunneliin sekä meidän työvaiheita varten tarvittava vesi, että sitten kallioperäistä tihkuva ja maanpinnalta valuva vesi, niin meidän pitää puhdistaa se ennen kuin se saadaan johtaa vesiverkostoon tuonne sadeveden käsittelyjärjestelmiin, tai jos se on likaista, niin viemäriin. Niin me poistetaan siitä hiekat ja kivet ja kaikki epäpuhtaudet, pyritään tasoittamaan ja happamuudet ja poistamaan räjähdysaineen jäämät ennen kuin me saadaan se ohjata eteenpäin. Ja meillä seurataan sitä säännöllisillä kokeilla ja tarkalla seulonnalla, että se on puhdasta se vesi, mikä meiltä lähtee eteenpäin. Ettei suottaa aiheuteta, kuormiteta puhtaana vedenpuhdistusjärjestelmiä. No niin, ja nyt saavumme sitten metrotunneliin, eli olemme ajaneet ajotunnelin loppuun ja käännymme pohjoiseen tuohon metrotunneliin. Ja niin kuin taisin aiemmin mainita, niin tää on 6 metriä leveä ja 6 metriä korkea. Tältä se näyttää tää metrotunneli. Ja seinäpinnat on kutakuinkin lopulliset, tuollaiseksi ne jää. Valaistus tulee olemaan hieman erilainen. Meillä tulee tuohon vasemmalle seinustalle tulee semmonen poistumistiekäytävä ja sillä on sitten semmonen yleisvalaistus ja turvavalaistus tulee olemaan. Nyt saavuttiin tämmöisen pystykuilun kohdalle. Meillä on pitkin metrolinjastoa tämmöisiä yhteyksiä maanpinnalle. Näiden pystykuilujen avulta pahassa tilanteessa me ohjataan savunpoisto tehdään näitä kautta. Eli jos jostain syystä on tulipalo täällä, niin se savu poistetaan voimakkailla puhaltimilla tätä kautta. Mutta suurimmalta osin metron käytön aikana käyttö on paineentasauskuilu. Eli kun tästä metrojuna ajaa ohi, niin se työntää tässä tunnelissa ilmaa edessään. Niin noiden kuilujen avulla se paine tasataan täällä, että se ei riko niitä tulevia metrolaiturin laseja eikä häiritse junan kulkua. Ja lisäksi sitten meillä tulee poistumistieportaita noihin, että siitä pääsee sitten tarvittaessa poistumaan maan pinnalle. Ja nyt saavutaankin sitten seuraavaksi tähän Tapiolan asemahalliin. Jos tämä oli 6 metriä kertaa 6 metriä tämä normaali tunneli, niin tämä asema onkin sitten 22 metriä jo korkea. Ja tämä on aika vaikuttavan kokoinen. Tähän tulee sitten tähän alas, tulee erinäisiä teknisiä tiloja laituritason alle rakenteiksi. Ja sitten tulee iso avoin laituritila ja kaikkia kulkuväyliä ja muuta. Lisäksi tästä 220 metrin pituisesta asemahallista niin tarvitaan teknisille järjestelmille noin 130 metriä. Eli siellä on sitten teknistä tilaa, sähkötilaa, viemäröintijärjestelmiä, ilmanvaihtojärjestelmiä ja muuta. Mutta nyt sitten ne, jotka tykkää isoista koneista, vasemmalla näkyy porajumbo nimeltä Riitta. Ja tällä porajumbolla porataan ne reijät, mitä mä mainitsin. Tuossa tuo rakennusfirma, joka omistaa tuon kyseisen jumbon, joka on hoitanut nämä louhinnat tällä alueella, niin toi kyltti roikkuu tuommoisessa porakangessa. Ja tuon kangen päässä on se poran kärki. Sekin on itse asiassa paikoillaan siinä, että kun mennään ohi, niin voi koittaa katsoa. Tolla se porataan se reikä, injektointireikä esimerkiksi sinne kallioon. Ja sitten kun tuo 6 metrin kanki on upotettu sinne kallioon, niin sitten siihen keskeytetään poraaminen hetkeksi, kiinnitetään jatkovarsi siihen kankeen ja jatketaan poraamista. Ja tällä tavalla voidaan porata se 30 metriäkin helposti tuonne kiven sisään. Ja tuon laitteen tietokonejärjestelmä sitten kertoo, että mihinkä kohti se porattiin, mihinkä suuntaan se porareikä meni. Ja lisäksi se kertoo tuo järjestelmä, että kuinka raskasta se poraaminen oli. Ja siitä vastuksesta sitten noin niin kuin pätevä insinööri voi kertoa, että oliko se minkälaista se kallio. Ja sillä perusteella tiedetään, minkälaiset räjäytykset pitää tehdä, jos pitää säätää räjäytysjärjestelmiä ja tarviiko tehdä muutoksia etenemiseen. Mikä on porausnopeus? Porausnopeusta en kyllä nyt ihan tarkkaan muista, valitettavasti. Sitten tässä on ruiskubetonilaitteistoa, eli tällä kellertävällä koneella niin tällä ruiskutetaan sitten tuo betoni tuonne seinälle. Ihan samalla tavalla kuin palokunnalla on paloletku, jolla noin kun ruiskutellaan tulipaloja, niin tällä ruiskutellaan betonia tuonne seinälle, mutta tietysti betoni painaa sen verran enemmän, että sitä ei käsipelillä sitä letkua pidetä, vaan se on tommonen kone, joka sitä käyttää. Ja kaikki tuo vähän sileämpi pinta on sitten käsitelty sillä. Nyt pikkuhiljaa siirrymme vielä ruiskubetonoimattomalle alueelle, mutta tää on täynnä terästappia tämä kallio kyllä, että kyllä se siellä pysyy. Vasemmalla näkyy minkä kokoisena lohkareina se kallio hajoaa sitten osittain, siltä lähtee pientä kiveä ja sieltä lähtee isoa lohkaretta. Ja sitten tässä on tämä Tapiolan, tai silloin läntinen kuilu. Ja tämä on sitten huomattavasti isompi. Tästä tulee teknisiä järjestelmiä maan pinnalle. Ja tämä sijoittuu aika tarkalleen siihen tuon merituulentien keskelle. Eli ollaan
ohitettu Stockmannin rakennus, se jää tuonne meidän taakse. Ja tämä on sitten sinne Merituulen tielle. Keskelle sitä Merituulen tietä nousee tämä kuilu. Näin. Pikkuhiljaa jätämme sitten Tapiolan asemahallin taaksemme. Ja siirrymme tähän sitten Tapiolan kääntöraiteen alueelle. Tuosta vähän matkan päästä edestä lähtee se Tapiolan kääntöraide tuonne vasempaan ja me jatkamme tuohon oikeanpuoleiseen tunneliin. Jatkamme tätä pohjoista ratatunnelia eteenpäin. Tuossa välillä näkyy noita tommosia yhdystunneleita. Osa niistä on ihan työteknisistä syistä siellä, mutta osa on sitten sitä varten, että jos jostain syystä joudutaan junasta poistumaan kesken kaiken, niin ajatuksena on, että sitten poistutaan tommosen yhdystunnelin kautta tarvittaessa toiseen tunneliin turvaan tai mennään yhdystunneliin odottamaan jatkoetenemistä. Tuolla ruiskobetonin seinässä voitte koittaa havaita niin sanottuja paalulukemia. Tuossa on oikealla, jos katson, niin siinä on, no ei siinä näkynyt selkeästi. Huonosti näkyy paalulukemamerkinnät, mutta meillä on Ruoholahden asemalla niin sanottu nollapaalu ja nyt ollaan siellä jossain paalun 9400 paikkeilla. Eli ollaan 9400 metriä Ruoholahden asemalta länteen tätä tunnelia pitkin. Noin. Poistuimme sitten metrotunnelista ja tulimme sitten Tapiolan eteläiseen ajotunneliin ja tätä tunnelia me noustaan nyt sitten maan pinnalle. Samalla tavalla kuin siellä itäisellä ajotunnelilla oli sellainen pysäköintihalliyhteys, niin samalla tavalla täälläkin. Tuossa kohta lähtee vasempaan, lähtee noin asemahallin tai tuon Tapiolan keskusparkin pysäköintitunnelit. Siitä tulee olemaan kulku niille 1500 auton pysäköintijärjestelmille, mitä Tapiolan alle nyt louhitaan lisää siinä. Ja tuo meidän takana oleva ajotunneli suljetaan betoniseinällä sitten, kun metron rakennustyöt on valmiit. No metrohalli oli vähän, tai asemahalli oli vähän rajummin valaistu kuin mitä me työteknisesti tarvitaan, että